Ja koko laattiamatto antaa vähän helvetisti korikkuutta. Panette vaan puhuja mulle niin tuu noitis jelppii. Meinaan on kokemusta. Tällä sinäs tuo Siippaisen muijallakin koko laattiamatto ja tuli sitten niin maan perusteelliseen hyvä. Joo, mä muistan siinä, kun olin saanut nähdä sen maton laattiaan ja naputeltua nuo jalkalista paikallensa, niin enkös perkele huomannut, että oli hukannut ton tupakkiaskini. No, siinä kun aikani kattelin ympärilleni, niin näin sitten vähän perkeleellisen möykyn siinä keskellä laattiaa maton alla, tommosen ison möykyn. Ja no, aattelin siinä sitten, että minä rupee jumalata yhden tupakkiasken takia koko hommaa uudestaansa tekee. Ja otin näissä sieltä kalupakista ton vasarahyppysyyn ja hakata pläjäyttelin sen möykyn ihan tasaiseksi. Tuli sitten niin maan perusteellisen silleen, ettei Siippaskakaan huomannut mitään, kun tuli mua hetken päästä kahvelle käskee. No siinä kun me sitä kahveita sitten juotiin, niin se Siippaska kysyi multa, että anteeksi, no mutta onko noin Reinikaisen tupakat, mitkä on unohtunut tonne porstuan puhelinpöydän päälle? No en minä siinä vaiheessa vielä mitään ymmärtänyt, ennen kuin sitten vasta kun se sanoi, että ei toi Reinikainen ole sattunut huomaan heidän plikan lemmikkimarsua, että on taas karannut siitä laatikostansa. Silloin mä nääs pläjäytin lakkini päähän ja kiitin kahveesta ja otin tupakkiaskina sitten niin viimeisen päälle vikkelään suksin ovesta mäjelle.